No joo, tästä se taas lähtee. Uusi kausi ja uudet kujet niinku aina. Piippola ralli olisi luvassa. Nyt on perjantai aamu. Pakattiin tuossa vehkeet ja Milla on 4 asti töissä, niin sitten kun Milla pääsee töistä, niin sitten lähetään. Joo, tosiaan tänään ajellaan pulukkillaan yöksi ja huomenna sitten pikkunen siirtymä kisaa paikalle. Mutta katsotaanpa tässä vaiheessa niin tämän kauden sponsoreita. Meillä on muutama uusi sponsori. Aloitetaan vaikka tuolta Kainuun Koivu. On uusi sponsori. Jos on klapien tarve, niin siitä puhelinnumero talteen. Kiantama Oy on uusi sponsori. Marjajalostamo Suomussalmella. K-Supermarket Suomussalmi. Siinä oli tarrojen kanssa vähän pientä toimitusongelmaa niin sanotusti, niin niitä ei vielä oo. Superin tarroja. Erä24 on Oulaisissa, Ilomäen Mikan firma. Ja sieltä löytyy metästys- ja kalastuskamppeita pääosin. Sitten on hitsaus- ja korjauspalvelu Seppänen. Hitsailee autoja ja korjailee tuossa Suomussalmella vanhan nesteen tiloissa. Ja Kainuun Kuutamo-keikat löytyy Suomussalmelta. Ja se on niin moniala yritys, että en edes muista mitä kaikkea ne tekee, mutta monenlaisia palveluita. Nettisivuilta löytyy enempi tietoa. No Janne vaan syöpi. Pitää vielä käydä tuossa autellessa kylällä pyörähtämässä. Kuutamokeikat tarjoavaa kisapensat pössöön, niin käydään vähän tankkaamassa ja supermarketista haetaan kisaa eväät, niin sittenpä ollaan valmiita lähtöön. Katsotaan missä vaiheessa seuraavan kerran ollaan, kun kamera käypi. Pistetään Milla kuvaamaan loppureissu, se ottaa tiimin someen haltuun ja tämän vlogikameran, siitäpä se lähtee, taas käy kausi käynti. Sammutahan ne pitkät nyt. No ei sammuttanut. Ei sammuttanut ollenkaan. Nyt saatiin kuvaa ja kyytti ja lähdettiin ajelemaan. Kello on varttia vaille 5. Ja mitä mahtavin keli on täällä. Tulleet lunta tullut vaakatasossa. No silläpä se onkin hyvä, että on lähetty edellisenä iltana, niin ei ole mitään kiirettä ajella. Ja eipä tässä muutenkaan pitkä matka ole pulukillaan, kun mitä sinne on. Ei sinne 250 kilsaa taida olla. Niin. Tämmönen lepposa perjantaa ajelu tässä kisaviikonlopun alakkuun. Tää nää vouhotat siellä. Sen jalotella, että pirko vaan. Ei nukahan ratti. No yllättävän väsyttävää hommaa tämmönen pimmässä ajaminen. Nyt ollaan Pulukkilassa. Ja tässä on talon isäntävälle tuliaisi. Kiitos. Vuori lähti jo sen sisään. Joo. Ei muuta kuin kamppeet lämpimmän.
iso kasa kampetta sisälle. Meidän ei tarvitse lähteä huomioon 10 maissa. Niin. No minä 11 vasta saadaan paperia. Niin, minä Jerelle sanon, että vaikka 10:ksi mennään. Niin, puoli 8 kulma soi kello, että... pitää saada auto roikka. Pitäis mä ajokamppakin ottaa sen? Nyt se tuo pitää. No pitää ottaa, kun pitää laittaa, samaa laittaa ajokamppit päälle. Niin, on kylmät muut. Niin minäkin laittaa. Mika tulee hakkeen minut tästä. Joo. Tullaanko semmoneilta, ootteko te vielä sopinut? Ei oo vielä sitä suuntaan. Joo. Sano, että tullaan puoli 10:ksi. Niin, vois laittaa sieltä puoli 10:ksi. Siellä olisi ulkojäät, justiin luistimet nakkasin pois kyyvistä, kun tuota lähettiin. Tuolla missä näkyy, niin on joo. Ensimmäinen nyt äkkiä lämpimään pirtti. Pääs. Huomenta. Huomenta. On kisapäin. Lähettään kokeilemaan, että lähtökö pösöä käyntiin. Siellä on 22 astetta pakkasta. Nyny. Pasi lähtee nyt kuuma ilma puhaltimella öljypohjaa lämmittämään ja tuota. Me mennään kohta perästä ja lyhyen kaatokäynti. Arctic Pohjois-Pohjanmaa ralli. Ei, helekkari, kata. On meillä vähän lunta puistunut konehuoneessa. Mä sanoinkin, että vähän. Vitsit siksi nyt. Nyt on tosi paikka. Ala olla. Jännityksestä vapis. Joo. Nyt annetaan käydä tuota lämpimäksi ja vetreäksi, niin tuota... Tai kahtuuta ja mulla on tänne sitten. Joo. Pistähän aatoroi. Pyöritellään vetreäksi koneet tässä, niin saattaa kisapaikallakin lähteä vielä käyntä. Se on puolen tunnin päästä lähettäen kisapaikkaa kohti. No, mutta mennä syömään. Mä eihän syö. Silloin minun hattu pääsi. Saadaan täällä auki. Asiin vyöpi käyntä. Eihän meikään pöyjien kanssa pääse pihaan.
tipahti itsestään tämä irti tuolta toiselta puolelta tämä lukitus. Omaa pakkoja. Pipinpäin. Milloin keskellä? Passinpäin. Passinpäin. Nää on näitä kuuluisia viimeisiä sanoja, että sammute. Tää on nyt välillä. Ei me haluttu tällä lähteä minä. Ei tarvitse kahvin. Tänne peikki. Pyssy tai ei pyssy? Se pyssy. Niin onhan se lähti saanut paikalle. Onhan se lähti saanut paikalle. Voi sen siihen yrittää sitä teippiä vähän kaveriksi. Ei oo oikeastaan edes vähän. Paljonko oli pakkasta? 20. 21 näki. 21. Joo. Mitä et jää? Pitääkö se tuo pressu ottaa jo nyt pois? Voi, sen kyllä oikeastaan. Sulla on jo kengät valmiina sillä. Pitää on. Tarvitko hypäätä? Niin. Se on muuten paleltu, mutta olemme tässä seisattelua. Mahtuuko ajokengät kenkkien sisään? Ei ihan. Ei se omat lämpösappa tosiaan. Toisaalta polttaa jo kypärät päässä autossa. Ei ole mitään limpeäkään. Karkoon lähti, kun näki, että kamerat. Joko meillä on kaikki? Vasilla oli. Ei se pasisen karvahan. Joo, ei mitään. Lähdetään katsastusta kohti ja katsastuksen jälkeen reitin. Vähän sai taas kameran kanssa tosiaan taistella. En tiedä, onko muilla GoPro-käyttäjillä samaa ongelmaa, että ei lähde aina päälle kamera. Pitää käyttää akku pois, niin lähtee. Joo, tästä se lähtee. Kausi 2022. Piippola ralli. EK1. Jospa se ei nyykähä tähän lähtöön. Koittaa lähteä hyvästi. Joo, eikö tää lähtee? Vittu johonkin. Mulla on javasenta lähtee tuolta. Johoni hankkaa rengas kyllä. Javasenta vissä. Onko tyhjempi? Javasenta vaan. Joo, oikeeta lähtee. Varoitus on. Joo. Joo, oikeeta siitä. Javasenta. Maali. Ennakko on jo. Ja vasemmalle kääntty. Maali. Sehän tuli ihan hyvästi. Joo, ihan. Totta kai kun se tuntuu, että se tuli hyvästi, niin sillä ollaan listan hännillä. Mutta en mä usko, että ihan viimeisenä olla, kun edellä lähtenyt auto on edessä, niin
Silloin ei varmaan ihan viimeisiä oltu. Mutta kun ei tiedä yhtä. Kymmenen kilossa ennen kuin pitää kääntyä. Jokohan ne on renkaat entiset. Ne ottaa kiinni, ei ollut naamakamera päällä. Vähän kyllä ilikiä homma. EK2, säisän perä. Ja paljonko on mittaa? 8,5. Joo. Nyt Mika, näytän niille pohja-aika. Lähtökö? Sehän lähti kun nappipaijasta ja hirveä hatsi jäi takataan. En tonne aja viivalle tuo takana tule. Joo, oikeata lähtöä. Ja vasenta heti jälkeen. Ja siitä vasenta. Väliko paljon pöpeä herra? No, saattaa olla liukkaampaa nyt. Onpa tiukkoja mutkia. Eikö enää uskalla ajaa? Ei uskalla ajaa. Ja vasenta lähtee. Kohta tullut tuosta lähtö takaa pikki oikea. Mitenpäin tähän menis? Käsijarrulla tietenkin. Ja vasenta siitä. Ja sieltä vasenta. Kissaa vasenta. Ja oikea lähtö heti siitä. Vissi yritti vähän hypätä uraasta. Mm. Kumpi lähtee? Oikea lähtö. Kolme jokin. Niin. Vittu, ei meillä ole mitään jarruja. Ei oo jarruja. Pumppa, jos ei. Vittu. No, ota pois, onko tikä tukos? Ei oo. Ei oo tukos. Ei minkään näköisiä jarruja oo. No. Mihin sit? Lähtisikö vasemmalle? Joo. Tällä. Näköjään kiertää vasenta. Ja tuosta lähtö kans vasemmalle. Minun taas. Joo, siitä vasenta ja heti oikealta. Ja tuolla on 90 oikea. Eikä ole vielä kuin postilaatikko. Oikeata lähtö. Mitä maaliko se tulee? Vähän oikealta. Siinä oli maali. Ei, voi olipa. Kutonen se on tuo, eikä kasi. Nyt oli aika jännä pätkä kyllä, minä sanon. Nyt oli kyllä mielenkiintoinen erikoiskoe. Joo. Meillä taisi ossut tuota... Sitten oikealle lähdetään tuolta. Nimittäin peili taisi osua johonkin, koska se on tuossa vinksalla. No. Mihin oot sen sanottu? Olisiko se siihen postilaatikoihin osun? Niin, saattaa tehdä. Se tuli vähän yllättäen se paikka. Se... Siinä oli kyllä monennäköistä paikka. Piippolampään pitää sitten tuolta lähteä. Ei pysähtynyt kello tuossa, en tiedä mikä oli aika. No, ei sillä ole mitään merkitystä. No joo, katsotaan. No mihin se piti hipahtaa? Kävittekö penkassa? Ei. Melkein. En tiedä mihin, osui vissiin postilaatikoihin.
Postilaatikko. Renkaat meillä kyllä hankkaa aika ilkeästi. Siitähän hyvää tuli. Onko ne tappilat tappuu? Näkillä ei oo mitään tappia. Sinne on tehnyt piikit oman tilaa. Sehän on hyvä, että ne on tehnyt tilaa, niin ne mahtuu tuota pyörille. Miten sen uimua voi olla? Tällä puolen kielä on helpottanut. Pasi, no tämä on poikki. Se on mennyt poikki. Mitä vittiin? Joo, hyvä, että renkaat tekee tilaa itselle. Onko se tuo johon tuolta raapinut? Sitten lähtenyt palaa. No, todennäköisesti joo, mutta sille ei nyt voi aika paljon. Se on vaan tämä vilikko. Mutta oliko minkälaiset pätkät? Minkälaiset oli pätkät? Eka pätkä oli hyvää tietä, semmoista jouhevaa ja hyvää kuntosta, ja toinen pätkä oli ihan pottupeltoa. Pientä tietä, mikä oli puhenut jo, niin oli aika uraasti. Yhdessä kohti Pasi sanoi, että himma, että kolmio on, niin minä, että kun ei ole jarruja. Mentiin melko vaan, pumppasin, niin rupes pitämään. Niin kylmä keli on, että jarrut jäähtyy koko ajan. Joko kohta lähet? No eikä sitä vieläkö remontti. Mulla oli vaan tämmönen remontti, että piti teipillä laittaa peilin. Ja postilaatikoihin veteli. Kai sitä ei tota pyörimissuuntaa vaiheta, sehän on musta ja pyörii ja siellä on sisällä ilmaa, niin eikö se riittää. Ja tuossa kakkospätkän alakupäätä tuo rengas tyhjäksi, kun mä yhdessä välissä jo penkkaa pitkin. Melko pitkästi, mutta sen jälkeen alkoi tuntua vähän jännältä, ja sitten kun tultiin tuohon siirtymälle, niin kärryyttääpä jännästi. Ja sitten kun oli oikealle mutka, niin hirviä kolina kuului ja peilissä näkyy, kun lensi korkealle joku jääpala ilmaa. Sitten jää, pitäisiköhän tätä pysää? Mutta mikä se oli, mikä lensi? Mulla oli koulussa aina kuvaamataito kymppi. Ja tää auto tulee kaupan. Kympin sakkiin tavoite. Ota. Mitä? Ota kävide. Ota. Joo, kympin. Älä ottaa tuota tarkasti. Nyt. Ei. No niin. Koitetaan pysyä kympin sakissa loppuun. Ei ruveta enää ainakaan nostamaan vauhtia. Eikä kyllä nosteta kaasuakkaan, että koitetaan tulla tolleen samalla lailla maaliin asti. Vielä kolme pätkää. Ei mahtanut se viimeinen. No joo, Matti siellä vilikuttelloo valoja. Oliko se joulupukki? Oliko se. Mutta jos se riitin varsin käy, kun kuorvartaisi ukki. Joo, saa nähdä minkälainen paikka löydät. Tällä kertaa lamun pätkältä. Tännehän sitä jäätiin silloin 2020. Ei ihan
mitä me ajettiin, 6 kilsaa silloin. Eikö se ole tuosta lähti? Heti jos kato lyhempi matka. Ja vaan siitä. Läpättää kyllä edelleen niin tuo tekkä valo, vaikka mukaan on kiinni. Joo, eikö tällissä? Tämä oli se aukko. Ja siitä vaan seentä. Kolmio on otettu pois. Vasenta lähtöä siitä pinolta. Ei kyllä taas uskalla yhtään, kun ei oikein näe. Ja vasenta. Vasenta vain ja vasenta. Tämä taitaa olla se pitempi mutka, mikä oli. Eikä ei oo. Oikeeta. Ja oikeeta, tämä on se meidän paikka. Vai onko? Ei oo. Ei olekaan. Ja sitten vasenta. Tämän mutkan jälkeen on meidän paikka. No. Tämä näin. Nyt mennään kieli keskellä suuta. Mm. Siitä oikeeta, ei mennä penkkaan tällä kertaa. Ja no vasenta. Niin. Nyt ollaan jo paljon pitemmällä niin kuin viimeksi. Nyt ei kyllä tuosta näin. Nyt tulee risteys. Tänä on. Oliko ennakko lähtenyt jo pois? Eikä ollut, kun siinähän se oli ennakko paikalla. No. Kartturilla silmät kätte. No. Ja sitä vaan seinta. On täällä joku kahtoja. Tiukka hoekia. Otettakohan kiinni, kun alkaa pölistä. Vissiin. Jospa se ei kääntyisi kovin hätässä, kun en näe kyllä yhtään ette. Joo, vasemmalle taittaa tuolla lähteä. Ei perhana, perhana kun pölisee, ei nimittäin näe kyllä yhtään. Ja oikeeta, nyt on maalimutka, tämä on vähän kirvo. Anna mennä vaan. Noin. Perhana joutui vähän löysäämään tossa kun... No ei, onneksi pahasti. No ei. Joo, minä löysäsin kyllä muutenkin koko pätkä oli kyllä niin... Niin hakuusessa tuo ajaminen, että ei tosta tullut kyllä yhtään mitään tällä pätkällä. Ei sitten alakuunkaan. Saapikohan se selvän numerosta? Saapi vissiin kun... Huittoo tuolla. Kyllä pitää lyö jo vähän valaa peritti. Kun... Mihinkä suuntaan lähettää? Sinne vasemmalle. Joo. Ota. Ei tuo ketään, jos ei sieltä tule. Tuossa oltiin kyllä vähintään viimeiseen. Ei tuosta tullut. ei kerta kaikkiaan mitään. Huono, kun tauon jälkeen tuommoinen pitkä pätkä tullut. Kyllä. EK4. On se kyllä alas tuo valo, voi hyvänä. Ja vasenta siitä. Siinä on huomio. Niin, huomio siltä. Kappaja siltä. Joo. Voi tulla aiemminkin huomiot sitten. Joo, ja oikealla. Minne lähti? No, en tiedä, menisikö suoraan. Oikealta lähti. Ja siitä lähtee vasenta. Ei kyllä nää, ei taas yhtään ette. Ei. Vasenta vissiin lähti. Niin lähti.
perhana, kun ei niinku yhtään näe. On kyllä kauppia kyllä. Nyt ei kyllä tiedä kukaan. Oikeeta lähtö. Semmon. Mihin tämä menee? Ei näe yhtä. Oikeeta lähtö vähän. Ihan älytön pöly, ei mitään näe. Minne sitten? Taitaa jatkua suuhun. Niin, vetäessä kääntyy johon. Minne? Vasen. Kai tämä suoraan meni. Oikealle kääntyy. Miten siinä oli joku silta ja siinä on maali. Sanotaanko näin, että pientä pölyhaittaa oli välillä? Eikä se aikaisemmilla pätkillä ollut niin paljon pölyä? No ei oo pölyssy aikaisemmilla pätkillä. Ja... en tiiä. Pitääkö tässä ruveta jotta? Tuolta sitten oikealle. Pitääkö tässä ruveta jotta lähtövälejä vielä pyytämään, kun no ajetaan ihan saattiko häntä päin? Kiinni tuota? No kyllähän tuo näkyy tuossa menevä, että kyllä me vissiin no niin, saattiin kiinni. Ihan alussa jo pölisi, niin... No ei se sitten oo. Kai se on samaa kaikilla, kyllähän niin se on. Täällä... koulutettu. Kaksi kisaa ajan tällä ratilla, niin tuota, molemmissa ajettiin ulos. Saapi nähdä, miten Mika pysyy tiellä. EK5, lievoi. Lievonen. Niin. 10,72 kilsa. Liioteltiinko me tuon bensan kanssa? No ehkä vähän. Vai enkä sen takia jättänyt. Varman päälle. Onhan tää melkoinen sauna tää hytti. Se on väittiin paleen. Ei oo ainakaan tarvinnut paleella. Läpättähän tuo muilla hinnoon valo. Otetaanhan nyt eihän. Joo, jospa se ei Mikaakaan kaata sit tonne, niin... Oltiin me viime pätkällä Mikkaan nopeampi. Joo. En muista paljon, mutta oltiin. Nyt saa Mikaa mennä. Lähettäjä oikein väesti, ettei kiveet tuu Mikalta silmin. Taittaa mennä, vaan pölissä on kyllä vähän täällä. No vasenta lähtöä siitä. Joo, ja vasenta siitä. Ja oikealta. Mikähän täällä on? Vittu, täällä on Mikaa hangis. Nonne. Koijan perkele, että... Nää aja pahki. En aja pahki, kun pikku lähtee. Pöpö. Taas ei kyllä enää, ei yhtään. Mihin mennä vaan suoraan tämä meni? Vieläkin suora. Nyt kääntyy vasempaa. Nyt sitten vasen. Nyt ei kyllä oikein näe. Ei kyllä enää, ei yhtään. Suoraan menis koko ajan, niin. Mutta kun ei uskalla mennä... Niin, ajat vai mitä näet, ei kannata enää vetää osoittaa.
Kai tämä jossain kohti kääntyy. Nyt kääntyy oikein. Menisikö tuo... Ei, ei mennä suoraan. Menisikö suoraan? Mennään. Joo. Tuo on kyllä... Pitää siististi sanoa, että harmittaa tuo, että kun pölyö on, niin ei voi niinku omien taitojen mukaan tulla ihan täysillä, mutta tuota... Päästiin rallimaalle. Toinen talaviralli. Joo. Oho. Monesko talavikisa tämä meille oli? Oliko viies vai kuues? Viies... Kuues. Kuues taittaa olla. Talavirallia ja toista kertaa päästiin maalle. Hmm. Siellä oli Mika ja Tero vetänyt kuule pihalle. Hmm. Voihan vitsi. Jospa ne ei paleltuisi. Näytäpä. Minkälainen homma? No kato. Stopilla lähettee 10 metrin oikealla. Niin vaan tuohon, että tie päättyy, niin tuossahan se tuo päättyy. Onhan sulla oikea sivu. Onhan oikea sivu. On, nytkö mutta... oikealla? Niin. No se on... No ei 610. Voi näe näitä pikkutekstiä. Se oli 610. Tiekirja. No kun ihan nolla tänään. Onko se sitten kukaan tiekirja huonoutta vai kartturin näy huonoutta? En tiedä, olen minä ennen nähnyt. Mm. Hirveä pölyhän siellä oli joka, no ei joka pätkällä, tuossa kahdella viimeisellä, niin ihan piti suorilla aina himmata vauhti pois, kun. Niin paljon pölyä, ettei kerta kaikkia yhtään. Se kannattaa Jere lyö lekaalla sinne sivuun, jos ei jaksa nitkuttaa. Ylkäs vai voimimmis jaksa? No joo, pöly on laskeutunut kirjaimellisesti. Ja mitä me ollaan Pasi mieltä suorituksesta? Hyvin meni. Meni niinku ihan tavoitteisiin nähden tosi hyvin. Tavoitteet oli 10 sakissa, niin tuota, se on silloin ihan hyvällä mallilla. Ja Mika ja Tero tosiaan pöllähti sinne hankkeen ja ne on nyt siellä pätkällä ja me ollaan menossa Teron luokse ja Tero on siellä Mikan kanssa pätkän varressa. On tuota, käydään hakemassa vähän saunajuomaa niin sanotusti ja tuota ja mennään laittamaan inkarvideoita nettiin, niin siinäpä meillä mennään aika kun odotellaan poikkien. Eipä siinä, se oli ihan positiivinen maku jäi kyllä kisasta. Sitten Pasi haastattelu. Miten Pasi mielestä, mitä hyvää oli ja mitä huonoa päivässä? No ei ainakaan vittu penkkaa, niin ei mennyt
penkalla seisatteluksi ja huonoja asioita. No olisiko ollut ykkönen kun... vai kakkonen? Ykkösellä saattoi tuntua, että ihan hyvästi tuli vaan. Sitten aloit höllällä. Sieltä näin et uskaltanut ajaa. Se oli se kolmonen, niin en tiedä oliko siinä joku... Ja lamuhi on sitten huono, kun tietää muutaman paikan, niin niitä sitten alkaa katella vaan. Se oli se lamupeikko siinä meikäläisellä, että ei niinku tullut mitään siitä ajosta siellä kolmosella. Olettehan päästä maaliin talvelulla. Pari sarjapistettä saattiin kauan alkuun, niin ihan hyvä aloitus sinänsä. Hirveästi otti kyllä kiinni tuo rengas joka paikasta, mutta tuota, sepä teki tilansa sinne, niin eiköhän niillä pysty ajamaan. Se oli vissiin se täyttö puhti siitä. Niin. Kun ei tankka, niin täytti, niin se ei haittu. Täytteen löin tankin, niin minä, että kun kenkä kastuu, niin tuota, kahtoi alaspäin, niin siellä oli bensat kengillä. Tuota, kirjaimellisesti oli bensalenkkari siinä tankkaamassa kilipuria. Ei siinä mitään. Ulos. Tosin koko ajan siellä autossa. -26 astetta pakkasta. Aamulla oli 28 parhaimmillaan. Pulukkilassa ollaan vielä. Katsotaan, että tuota... Jos saadaan portteri käynti, niin päästään kotiinkin vielä. Jos pitää nyt kyllä kalsarit laittaa tänne alle. Ei joku on kalsareita. Ei joku, minä ajattelin, että lämmin aamu. Tästä vielä kerran. Ihan kuulostaa traktoriin. Vähän kyllä pahaa tekevää. Kyllä se siitä vettä reyttyy. Pyyhkiäkin jää se pimeä ees ihon. Joo. Annetaan vähän aikaa hyrskyttää ja kannetaan kamppeet kyytiin ja lähdetään kotiin kohta. Mukava ajella, kun ei ole paljon liikennettä. Ei Piippolassakaan paljon ollut tuota... rallista merkkejä jäljellä, että ei kyllä tietäisi, jos tästä ohi kulkisi, että tuolla rallia ajettu. Tuossahan se vasemmalla on varikko, vaan tuota, ei sielläkään, ei ole ketään jäänyt enää varikolle. Kaikki on päässyt lähtemään kotiin. Siellä vielä viimeiset kyltin purkajat oli tuossa pihalla. Joo, reissusta on selvitty kotiin ja tuota, kello on 4 sunnuntaina. 4 jälkeen perjantaina lähdettiin tien päälle, että semmonen 3 päivää oltiin tuossa
ihan parinsaan kilsan päässä. Otettiin tuota pukkaamalla suoraan kärryltä talliauto. Ei raskittu enää käynnistellä, kun on vähän tuommoinen, sanotaanko, kylmän näköinen. Täällä mulla on ajokengät ollut yön tuota pösönkyvissä, kun tuota tähän meni pikkusen pensaa ja näkyy vielä haisevan melko rankasti, että tuota ei varmaan ihan keittiöön kannata näitä viiä. Tuota. Nyt ei jaksa ruveta noita renkaan tekemiä jälkiä tarkistelemaan, että mitä kaikkea ne hajotti nuo piikkirenkät ja millä mallilla ne on. Tuota, katsotaan seuraavalla videolla, miten on piikkirenkkat tehnyt tilaa itsellensä. Joo. Eikä siinä. Se oli semmonen kauhe avaus. Kaikin puoli hyvää reissu ja hauskaa oli taas. Ja. No sehän meinasi loppua jo ennen ensimmäistä EK:ta Pulukkilan keskustassa. Kun tuota risteyksessä oltiin kääntymässä, niin sieltä tuli yksi nuorehko nainen aika vauhikkaasti pikkukipolla. Liekö ollut reitille kiire vai minne, niin tuota meinas tulla kylykkeen. Ei kaukana ollut, että olisi kopsahtanut peidit yhteen. Vaan onneksi ei osunut, niin se levittiin siitä hissääkähyksellä. Joo, eipä tässä enää tämän kummempia, että seuraavaa videoaihetta keksimään tässä. Kuvaillaan mitä tehdään, jos tehdään. Melko kylmiä kelejä on. Mutta tuota, Torniossa sitten seuraavan kerran kisareissuvideoa, että 19 helmikuuta on Kontiola henkisi. 5. helmikuuta on Tornio. Niin. Sielläpä sitten nähdään. Ei tässä tämän kummempia.